piskaan isku. Miekan kanssa liemasta ja kilpailusta tai tuhoamaan hänen moraalinsa ja hajottamaan hänen vankileikkauksilla. Tai teollisuus liitoksella välttämättömän huoskan varin ala. Siksi jokainen, jolla on tämä valitettava kokoonpano, on varmasti satunnuksen piskata koko hänen elämänsä ajan. Jopa hyvät näkökohdat, jotka huomaamme tässä, nämä ovat muutoisia kokemuksia, mutta ne syntyvät sisäisestä luonteesta ja siihen asti, kunnes hän muuttaa. En joutu kärsimään välttämättömyyttä. Ensinnäkin nämä ihmiset hallitsevat toisiaan ja taivuttavat heidän tahtonsa ankaran voimaa vastaan.